tuulee. Vuosi on vaihtunut, trailerin vedosta kyse tällä kertaa. Nimittäin, kuten havaitsemme, täällä on eri pari renkaa tällä hetkellä. Siellä on nimittäin tuo rengas tuossa, niin se on vararengas. Ja siinä kävi semmoinen homma, että 80 kilometrin tuntinopeudessa tapahtui tällainen pieni accidentti. Nimittäin se on meillä täällä kärryssä kiinni. Mä nappasin sen tuosta irti, niin näette hieman paremmin, mutta täällä on renkula. Hei! Katti! Katille ei ole tapahtunut mitään. Hänellä pitoa kyllä riittää. Siinä näkyy, kuulkaa, kudokset oikein tehokkaasti. Se on nimittäin hirttänyt jarru jumiin tästä renkaasta. Ja se, mikä mystistä, että se on lähtiessä toiminut ihan täysin normaalisti, ei minkäänlaisia ongelmia, mutta jostain syystä se on ehkä jarrutuksen hiljentämisen jälkeen lyönyt tuon pyörän jumiin. Säätilanne on ollut hyvin pyryisä ja mä epäilen, että sinne on johonkin jäätä kerääntynyt tai jotakin sellaista, koska tuo vaijerijärjestelmähän on, siellähän on vaijerit tuolla jokaiselle pyörälle menee. Ja tää on ihan keväällä katsastettiin tämä kärry ja näihin tehtiin jarruihin, tehtiin remppaa ja nää toimii todella hienosti. Ja nyt tähän tuli tosiaan sitten sellainen homma reissun päällä, että se löytkö. Se jymähti jumiin ja ei auttanut mitään muuta kulkua kuin hakata vasaralla, niin se lähti siitä välittömästi löysäksi. Eli se oli niin sanotusti pyöräkohtaisesti jumissa, eli ei ollut se tämä. Tämä ei ollut millään lailla jumissa, eli tuo oli niin kuin ok, vaan se oli täältä pyörän vaijerin puolelta. Mutta olkaa siis varovaisia, koska tää on hyvin vaarallista tällainen homma. Ja siinä on sellainen juttu, että kun tommosella hinaa 2000 kilon autolla, niin sitä ei edes huomaa perässä oikeastaan millään lailla. Ja varsinkin jos on tämmönen teli, niin sitä ei oikeastaan huomaa millään lailla, että siellä alkaa pikkuisen pyörä jarruttamaan. Ja tässä voisi ajatella näin, että pitäisi katsoa tarkemmin ja olla huolellisempi, mutta ei, aina ei ole mahdollista, joskus vain että sattuu sellaisia hommia, että yksinkertaisesti ne on itsestä riippumattomia juttuja, eli kerta kaikkiaan pimeys, keli, yhdistelmä, jossa vetoauto on niin raskas, että ei kerta kaikkiaan mitään vaikutusta ole sillä, että siellä yksi rengas alkaa laahaamaan. Siinä vaiheessa toki huomasin sen, kun tuo rengas hajosi ja siinä huomasi sen, että automaattivaihteinen auto vaihtoi sitten pienempään pesään silloin, kun olisi pitänyt olla suuri vaihde ja auto tuntui, kärry tuntui sen jälkeen jarruttavan. Eli kyllä sinne jotakin huomasi, mutta sen, että se oli jarrutti siellä, niin sitä ei huomannut. Eli kun se jarruttaa siellä, niin sitä ei välttämättä huomaa. Mutta minä toivotan erittäin turvallisia kilometriä, rakkaat katsojat ja ystävät. Ja toivottavasti tämäkin vuosi tuo tullessaan kaikille turvallisia kilometrejä. Minä toivotan, että näkeviin.